Oho ja tervetuloa TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa käsittelen viikoittain yhden teidän äänestämänne aiheen ja tällä viikolla äänestitte tappotraktorin. Jep, Killdozer on nimenä jo poikkeuksellisen kiinnostusta herättävä, enkä siksi ihmettele, että tämä aihe on elänyt tuolla kommenteissa jo vaikka kuinka ja pitkään. Nyt se kuitenkin voitti ja päästään ihmettelemään, että mitä todellista fakkia oikein tapahtui Coloradon Granburyssä vuonna 2004. Homman nimi on se, että tuossa 2000-luvun alussa mies nimeltä Marvin Heemeyer ajautui aikasmoiseen kädenvääntöön viranomaisten kanssa. Siitä seuranneen raivon voimalla hän päätti kostaa kärsimyksensä rakentamalla tankin ja no, sanotaanko nyt ihan suomeksi, pistämällä paikat paskaksi. Mikä saa miehen flippaamaan niin pahasti, että rakentaa itse tankin? Katseet täytyy siirtää vuoteen 92, jolloin koko soppa alettiin keittämään. Tuolloin Marvin osti tontin, johon hän pykäsi autopajan. Myöhemmin hän sitten lupasi myydä kyseisen plantin, jotta siihen rakennettaisiin betonifirma. Koko kauppakuvio on vähän omituinen, mutta ilmeisesti Marvin oli ajankuluessa vaatinut isompaa ja isompaa summaa. Alun perin puhuttiin 250 kilosta, mutta myöhemmin hinnaksi olikin jo isketty miljoona. Miljoonaansa Marvin ei kuitenkaan koskaan saanut, vaan vuonna 2001 kaavoituskomitea ja kunnallisvaltuutetut hyväksyivät betonifirman rakentamisen. Tokihan tällainen otti koville, että se nyt hyväksyttiin, vaikkei Marvin haluamansa hintaa saanut. On myös sanottu, että betonifirma esti kulun hänen autopajalleen. Marvin pisti vetoomukset tulille, että ei nyt saakeli rakennella mitään betonipuljua, mutta turhaan. Hänen toiveensa menivät kuuroille korville. Pinna alkoi kiristymään entisestään, kun Marvinille napsahti 2,5 kilon sakot muutamastakin rikkeestä, muun muassa pitäen sisällään sen, ettei paja ollut yhteydessä viemäriverkostoon. Tää viemäriasiakin on hieman hämmentävä. Ilmeisesti Marv oli yrittänyt mennä vajaa 2,5 metriä betonifirman tontin kautta yhdistäkseen putkensa, mutta se ei ollut käynyt päinsä. Loppujen lopuksi jätteet oli mennyt sitten jonnekin sadetusojaan ja tästä ne oli ne sakotkin napsahtanut. Elikkä, simppelisti. Marvin oli vastakkainen viranomaisten betonifirman ja jossain vaiheessa paikallisen lehdistönkin kanssa, ja tämä sai hänet luomaan kostosuunnitelman. Ei muuta kuin jäbä aloitti teräshirviönsä rakentamisen. Ensin tarvittiin se, mitä lähdetään tankiksi muuttamaan, ja sitä paikkaa pitämään hän Marv hommasi Komatsu D355A puskutraktori. Aikas bulli vehjy itsessään, mutta sellainenhan ei riitä mihinkään. Niin, Killdozerin armori oli omaa luokkaansa. Apulaissheriffi Glenn Trainer meinasi, että vehkeessä oli ei yhtä, vaan 2 kerrosta puolituumaista teräspanssarointia. Puolituuma on sellainen 1,27 senttiä. Ja no, totta, Moses Marvin iski näiden panssarien väliin vielä kerroksen betonia. Niinku, god damn, toi olisi varmaan kestänyt ydinlatauksen ja vihaisen mutsin samaan aikaan. Kysymys ehkä herää, että miten tollasesta tuomiopäivän tankista näkee edes ulos. Marvin oli asentanut ulkopuolelle kameroita ja sisälle 2 näyttöä, joista se sitten ihmetteli maailman menoa. Kamerat oltiin suojattu yli 7 senttiä paksulla muovilla, joka kesti luodit. Siitä, että Marv oli ajatellut homman loppuun asti, kertoo se, että hän oli asentanut kameroita varten jopa suuttimet, joista tuli paineistettua ilmaa, jotta voisi putsata linssit niiden likaantuessa. Kaiken tämän lisäksi vehkeestä löytyy myös 3 aukkoa aseilla ampumista varten ja totta kai ilmastointi. Niin, tosiaan. Se oli kaikille, myös Marvinille itselleen ihme, ettei hänen touhuistaan saatu vihiä ennen kuin oli liian myöhäistä. Marvin pohtii muistiinpanoissaan, että miksei kukaan hänen luonaan vierailleista sanoneet mitään esimerkiksi 900 kilon pikkunosturista, joka oli selvästi esillä. Killdozer sai siis valmistua rauhassa ja koko projektissa kesti kunnioitettavat 1,5 vuotta. Kun viimeinenkin mutteri oltiin kiristetty, koitti kesäkuun 4. päivä 2004. Homma alkoi siitä, että jäbä ajeli ensin sen vanhan firmansa seinästä läpitte kohti betonifirmaa, jonka se sitten möyhensi. Sieltä reitti kulki muun muassa tuhoamaan kaupungintalo, paikallislehden toimitus ja entisen pormestarin kämppä. Yli 2 tunnin rampakin aikana Marvin vahingoitti yhteensä 13 rakennusta, joitakin enemmän, joitakin vähemmän. Kaikilla näiden rakennusten omistajista oli jonkin sortin yhteyksiä aiemmin mainittuihin kiistoihin, joista koko show saatiin alulle. No, kestikö vehje damakea vai oliko se sittenkin pahvista taiteltu harrasteprojekti?
Kissalanpojat tykitteli Killdozerin vähintään 200 luotia ja 3 räjähdettä. Näillä ei ollut siihen mitään vaikutusta. Viranomaiset spekuloivat, että Marvin oli käyttänyt nosturia laskeakseen megapanssarin puskutraktorin ja itsensä päälle, kertoen siitä, että se oli tosissaan tehty kestämään. Osavaltion viranomainen Dwayne Daly kommentoi: "Once he dipped the lid shut, he knew he wasn't getting out." Joo, siinäpä sitten pohdittiin, että miten tollanen voidaan muka pysäyttää, ja ehdotuksen listalla oli jopa Apache-taisteluhelikopteri, jolla oltaisi sammuttu Hellfire-ohjus. Niinko? Mitä? Suunnitelma kuitenkin kuopattiin todeten, että se saattaisi aiheuttaa enemmän vahinkoa kuin itse Killdozer. Hellfire-ohjus. Eli pollareilla ei ollut midi-asiaa pysäyttää Killdozeriin, mutta rautakaupalla oli. Tappotraktoriin sekä Marvinin matka päättyi, kun he jäivät jumiin rautakaupan kellarin päälle. Tässä tilanteessa Marvin ei nähnyt kuin yhden ratkaisun ja ampui itsensä jääden näin ollen ainoaksi uhriksi. Reissunsa aikana Marvin ampui tankistaan ainakin 15 luotia, jotka oli tähdätty propaanitankkeihin ja muuntajiin. Nois propaanitankeissa on kyllä sellainen kase, että jos olisi räjähtänyt, niin olisi voinut tulla ruumiitakin. Virkavalta meinasi, että myös heitä kohti ammuttiin useampia luoteja. No mutta, mitkä se oli damaget? Kuinka monta hitpointtia? Se nyt on selvää, että yksi ihmishenki menetettiin, mutta mitä jäi yhteiskunnan maksettavaksi? Parilla miljoonalla nämä tiedot heittelee lähteiden välillä, mutta esimerkiksi Denver Post kirjoittaa vahinkojen olevan $10 miljoonaa. Tästä koko tapauksesta on tuore dokumenttielokuva, siis tältä vuodelta, ja se kantaa nimeä Tread. Valitettavasti en sitä tällä aikataululla käsiini saanut, mutta jos teitä enemmän kiinnostaa, niin tiedättepä sellaisenkin olevan sitten olemassa. Tread. Killdozer purettiin osiksi vuonna 2005 ja jäännökset jaettiin usealle eri romuttamolle. Joo, siinä oli tommosen tappotraktori jäbylin tarina. Jos ette äänestäneet eurovaaleissa, niin ei tarvitse katsoa mua silmiin. Vitsikö? KSP 1, 2 ja 3. Hävisit, eli seuraat mua Instagramissa, että mentaalisabuke. Ja me taidetaan nähdä ensi viikolla. Haista kakka sitten. Tää kannu on täynnä niin kovaa kontenttia, että pojat timanttitehtaalla kakkaa housuun. Eli paina sitä tilaa nappia ja katso tosta toinenkin jakso. Nähdään siellä.